Miksi sun pitää olla tollanen helvetin nössö? Me voitais tietää, missä Perttu on. Me voitais olla just nyt menossa sen luo. Todennäköisimmin me oltais menossa putkaa. Luulet sä, että me saadaan mitään selville ottamatta riskejä? No vankilasta käsin me ei ainakaan saada yhtään mitään selville. Mä en tee sun kanssa yhtään mitään niin kauan, kun sulla on se ase. Vittu mikä partiopoika sä oot. Sä et halua vajoa samalle tasolle kuin kaikki muutkin männistöt. Ehkä me ei vaan voida voittaa niitä, jos me ollaan valmiit likaa omia käsiämme. Haluuks nää jotain kaunista? Vitun luja! Unelmoi maailmasta ilman sotaa. Maailmasta ilman nälkää ja sairauksia. Maailmasta ilman sosiaalista eriarvoisuutta. Unelmoi maailmasta. Eikö sun pitänyt olla ryyppäämässä sydänsuruihin? Joo. Sitten mua alkoi ihmetyttää yksi juttu. Mikä? Mikä Mainingin Totti kaavamuutos? Patrik kertoi mulle siitä. Ja just nyt se sun maksama hinta tuntuu aika vähäiseltä.